Mä olen Ilona Suojanen, onnellisuustutkija ja kirjailija ja tosi kiinnostunut tulevasta. Kauneus on kokemus, joka tuntuu miellyttävältä, houkuttelevalta tai resonoi meissä vahvasti. Usein me liitetään kauneus onnellisuuden kokemuksiin, kuten tyyneyteen, historialliseen tai jumalalliseen yhteyteen, varakkuuteen, elämän arvostamiseen tai toivoon. Niin, ja tietysti ihanaan elämään. Kauneus ei tietenkään aina ole vain katsojen silmissä. Me koetaan kauneutta myös muiden aistien välityksellä. Kauneuden voi vaikka haistaa tai tuntea käsin. Ja luonnollisesti kauneutta on myös äänten ja musiikin maailmassa. Filosofi Platon mukaan kauneus oli tiedon tavoittamista, ja matemaatikko Hardy taas näki matematiikan taiteen muotona, joka etsii kauneutta. Kauneus on myös käytöstä, kieltä, sitä, miten me kohdataan toinen ihminen. London School of Economics laati sovelluksen nimeltä Mappiness, jonka avulla he 2 päivässä kysyi yli 45 000 ihmiseltä, kuinka onnellisia he ovat. GPS-sijainnin avulla he pystyivät paikantamaan nämä ihmiset ja sai paljon tietoa onnellisuudesta. Useat hetket, jolloin ihmiset oli onnellisimpia, oli vahvasti sidoksissa kauneuteen. Vaikka visiitti teatteriin tai taidennäyttelyyn tai konserttiin. Tai sitten ne oli hetkiä, jolloin ihmiset maalasi, kirjoitti tai vaikkapa ompeli. Myös kauniilla ja viihtyisällä ympäristöllä, kuten puistoilla, oli selvä vaikutus ihmisten onnellisuuteen. Mun omissa tutkimuksissani on myös korostunut kauneuden merkitys, paitsi lisäämässä onnellisuutta työssä, myös luomassa turvallisuuden tunnetta julkisilla paikoilla. Ranskalaisen kirjailijan Stendhalin mukaan kauneus on lupaus onnellisuudesta. Kauneus voidaan nähdä, ja mun mielestä pitäisi nähdä, tärkeänä psykologisena perustarpeena. Tutkijat Peter Desmo ja Stephen Fockinga kuvaa tätä perustarvetta tunteena siitä, että maailma on elegantti, yhtenäinen ja sopusointuinen sen sijaan, että me nähtäisiin se epäharmonisena, epämiellyttävänä ja rumana. Tuntuu, että erityisesti tässä ajassa me tarvitaan kauneutta ja me tarvitaan kykyä havaita kauneus. Kaiken sen ruman rinnalle, mitä meidän ympärillä tapahtuu ja mitä meille korostetaan monesta eri lähteestä. Näitä vaiheita on toki ollut historiassa aiemminkin ja taidesuunnat, kuten Art Nouveau, on syntynyt aikana, jolloin rumaa vastapainottamaan tarvittiin kaunista. Kauneus ei ole mitään turhamaista, pinnallista hömppää, liiallisia vaatimuksia tai keskittymistä epäolennaisuuteen, vaan se on yksi meidän perustarpeista, jonka tyydyttyminen vaikuttaa meidän hyvinvointiin monella eri tavalla. Kauneus on myös keskittymistä hetkeen. Joskus se on yksityiskohtien tarkastelua kokonaisuuksien sijasta ja joskus se on kokonaisuuksien ihailua. Uppoutuminen hetkeen ja kunnioittava kauneuden ihailu voi paitsi tukea meidän onnellisuutta, myös vaikuttaa meidän käytökseen kanssaihmisenä. Berkeleyn yliopisto teki tutkimuksen, jossa he havaitsivat, että ihmiset todennäköisemmin auttoi ohikulkijaa, joka oli levittänyt tai pudottanut tavaransa kadulle, auttoi häntä keräilemään näitä, kun he olivat ensin ihailleet valtavia eukalyptuspuita, kuin sitten verrokkiryhmä, joka ei niitä ollut ihailla. Ja tällainen kunnioittava ihailu voikin tutkimusten mukaan edesauttaa yhteistyötä ja resurssien jakamista ja ystävällisyyttä muita kohtaan, sekä vähentää itsekeskeistä toimintaa. Näillä on sitten taas onnellisuutta lisäävä vaikutus vaikkapa ihmissuhteiden vahvistumisen kautta. Kun me kuvaillaan iloa ja onnellisuutta, me tehdään se värien, kauneuden ja moninaisten muotojen kautta. Mutta sitten me viedään lapset aamuisin harmaisiin kouluihin ja siirrytään tekemään töitä tylsiin toimistoihin tai koteihin. Asuinalueet saattaa olla hyvin masentavia, jopa pelottavia, ja rakennustyylit on aikaa kestämättömiä. Lisäksi usein turvallisuudesta viestivät ja sitä lisäävät tekijät on rumia. Mietitään vaikka varoituskylttejä tai turvaliivejä, puhumattakaan sitten aseista tai panssariajoneuvoista. Niillä itse asiassa korostetaan vaaraa ja uhkaa, mutta samalla unohdetaan kauneuden stressitasoja ja ahdistusta vähentävä vaikutus. Onko tässä käynyt niin, että kauneus on jäänyt käytännöllisyyden, edullisuuden ja tehokkuuden jalkoihin?
Kauneuden tulisi kuulla kaikille, ei vain rikkaille, hyväosaisille, menestyville ja näkeville. Kaikilla tulisi olla oikeus kokea kauneutta ympärillään elämän eri askeleilla ja vaiheissa. Ja oikeus ihanaan elämään. Ei niin, että se rajataan luksukseksi, vain harvojen tavoitettavaksi ja nautittavaksi. Taiteilija David Hockney sanoo, että meitä ihmisiä on kolmenlaisia. On niitä, jotka näkee kauniin, niitä, jotka näkee kauniin, kun se heille näytetään, ja niitä, jotka eivät näe kaunista, vaikka se heille näytettäisiinkin. Jos näin on, niin miten me tuetaan, rohkaistaan ja annetaan tila heille, jotka kauniin näkee ja näkemänsä mielellään jakavat? Ja miten me autetaan mahdollisimman montaa näkemään kauneus? Entäs jos kauneus olisi ihmisoikeus? Entäs jos tulevaisuudessa olisi kauneusministeriö? Entäs jos me jaettaisiin rangaistuksia ja sakkoja kauniin pilaamisesta ja ruman rakentamisesta? Entäs jos meillä olisi minimivaatimukset kauniille kouluissa, sairaaloissa ja julkisissa tiloissa? Entäs jos mielenterveysarkkitehtuuri olisi iso juttu? Entäs jos kauneuden kokemusta ja hyötyjä mitattaisiin säännöllisesti aivokäyristä ja aivokuvista? Entäs jos kauneus olisi prioriteetti? Voiko ihanaa elämää olla ilman kauneutta? Tulevaisuus ei vain tapahdu, vaan se tehdään. Miten me tehdään tulevaisuudesta kaunis?